Mother is IT. Isä, Isä is father. poika, Poika is son. So my son is poika. tytär, Tytär, daughter. tässä on isäni. Tässä is this. Isani. So Isa becomes Isani, my father. But if I just put this is father, that's on Isa. But there's my, so I'm Isani. Mother is IT. Äiti, IT. tässä on äitini. Tässä on äitini. So we put ni in IT. That is my mother. Poika, Poika, son. tytär. Tytär, daughter. Onko teillä poikaa? Onko teillä poikaa? Onko teillä poikaa? So yung poika becomes double in at the back at the end. Onko teillä poikaa? Tässä on poikani. This is my son. Tässä on poikani. Tässä on tyttäreni. Tässä on tyttäreni. Onko teillä tytärtä? Onko teillä tytärtä? Isä, Isä. tässä on isäni. Tässä on isäni. Tässä on äitini. This is Tässä my on mother. Tässä on poikani. This is my son. Tässä on poikani. Onko teillä poikaa? Onko teillä poikaa? Onko teillä tytärtä? Do you have a daughter? Onko teillä Tässä on tyttäreni. Tässä on tyttäreni. Tässä on isäni. This is my father. Tässä on isäni. This is my mother. Tässä on äitini. Tässä on Äitini. Onko teillä poikaa? Onko teillä poikaa? Onko teillä poikaa? Tässä on poikani. This is my son. Do you have a daughter? Onko teillä tytärtä? Onko teillä tytärtä? Tässä on tyttäreni. Daughter. Tässä on Alright, so Äiti. let's finish. Äiti. tytär, Tytär. poika, Poika. isä. Isä. Tässä on isäni. Tässä on isäni. Tässä on äitini. Tässä on äitini. Onko teillä poikaa? Onko teillä poikaa? Tässä on poikani. Tässä on poikani. Tässä on tyttäreni. Tässä on tyttäreni. Onko teillä tytärtä? Onko teillä tytärtä?